Tervetuloa Urbanex Timildo YouTube-kanavalle. Tänne on tämmönen aika romun täyteinen autiotalo. On takapiha ihan täynnä kaiken näköistä roipetta ja putkenpätkää. Ja siellä on autojousia ja muuta metallia. Ja siinä on joku, en tossa kyllä sano yhtä, että mikä. Liikastanpa tänne toiseen varastoon, mikä täällä on tämmönen. Täällä on ihan kaiken näköistä. Saataisko me tuosta vähän valua sinne. Pitemmälle ei uskalla mennä, kun mä oon niin niijannut, että siellä on kirjoituskoneetta ja on vähän vanhempi kirjoituskone siinä. Vähän puutavaraa ja aurinkotuolia tuolla näkyy. Tuossa oli no, tää oli aloituksessa no polkupyörä. Siinä on moneen näköistä pillaria läjätty ja purettu. Ja tämmönen, mikä levymökki tämä nyt on tässä. Vilikastaa sisälle. Tämmönen. Olisiko tämä ollut joku kesähuone? Vaikea sanoa. Siellä on tommonen kuplan leluauto. Tuosta nähdään tuota vaijaa, kun se on vähän niijannut. Mennäänpä sitten täältä kautta. Siinä on joku tuommoinen kärrynrunko ja olisiko siinä ollut joku pöytä sitten tuossa putkirungossa joskus. Ja siinä on tuommoinen, no se, sanotaanko sitä nyt peltomyyrä, karhi, mikä tuo on tuolla. Näkyy no lavaat ja hihina betoni on jo. Semmonen peli. Mutta täällä on sitten tämmönen puuvarasto. Täällä on määrämittaa sahattuja tuommoisia lankkuja. Tuolla oli tuommoinen mönkijän peräkärry. Ja tuo piharakennus on kyllä melko pehmeän näköinen. Siinä on ulkohuussi. Sieni kasvaa enää siellä pohjalla. Ja sänkyjä. Mikähän se on muuten sanoista pyörätelinen, vaanko eihän siinä pyörä pysy tuommoisessa välissä. Siellä nyt ei oikeastaan mitään sen kummempaa olekaan. Katsotaanpa. Itse ei näe yhtään, että mitä siellä on. Katsoo sitten kotona nuoja. Semmonen nurkka siellä. Alkoistaan pistää tuosta oviin vähän. Täällä on sitten metästys- ja kalastuslehti vuodelta 1996. Siellä on vaatteita ja potkukelekka renkailla. Tieteen kuvalehti ja tuolla on lisää tieteen kuvalehtiä ja mitähän on huoparullia tuossa. Täällä oli sauna ollut joskus, mutta
Tänne me ei mene tämän pitemmälle. Vähän hurjan näköinen tuo katto, kun sieltä on vesi päässyt läpi ja tullut sitten alas. Onko meillä siinä? Ei ole kuin pelkkä rengas. Mutta tuossa oli vielä tuo autotalli. Mennäänpä tätä kautta kuitenkin me. Helpompi. Tässä on ollut tämmönen ressukaarihalli. No, vanha metallinen ja muovinen taskulamppu. Metallinen on pikkusen kärsinyt. Siinä on semmonen. Mielessä on mikä se on, mutta ei nyt saa päähän, että mikä se oli. Siellä on sirkkelin teriä ja tuo ei ole vielä hirveästi ruostetta kerännyt. Sitten tuossa on tuommoinen puupuristi. Liikastanpa tänne perällekin vielä. Siellä on takkia ja lokasuojaa ja kaiken näköistä roipetta on kyllä aikojen saatossa kertynyt. Sitä tie puolestakaan, mitä nämä on. Mutta mennäänpä kattoo sitten tuonne talliin. Nyt on tuommoiset lastenvaunut, rattaan jämät ja täälläkin on monenmoista työkalua. Komian näköistä musta peltilaatikkoa täällä ihan kaikkia ja vähän on vesi päässyt tuolta katosta ja tämmönen hieno näköinen öljylamppu. Uskaltaakohan tänne mennä peremmälle? Siinä on höyläpenkkiä ja ruostuneet työkalut ja tämmönen komia takki, maaliruiskuja, hitsauslasseista linssi lähtenyt siinä ja täällähän on se varsinaisia miljoona laatikoita, ihan hirviät läjät se. No itse asiassa puikkoja hirviästi kansia. Tämä on ollut semmoinen kyläseppä tässä. Ja tehen itselle kaiken näköistä. Otanpa täältä pois ja käydään katsomaan tuo päärakennus, että mitä sieltä löytyy. Portaat on kyllä sen näköiset, että en taida lähtiä piipun juuresta näkee, että on vesikin mennyt sisälle. Ja mutta lähdetäänpä tutkiin tuo kömsikke. No rappurallista vähän langat lähtenyt. Harjakset. Niin saapa siinä ja Iltalehti 2007. Otetaanpa tämmönen ylle silmästä sä nyt ensi. Sieltä on vesimittari hävinnyt ja
Vanha ja uusi liesi siinä sovussa vierekkäin. Uistinpakista tehty. Miljoona laatikko, niin kun tähän talon tyyli on sopinut. Ja siellä lukee kuva ja nimiikin hienosti. En ole itse tehnyt. Kangaslamppuja. Sillä on muuten mittari. Ei liiku enää valot. Liikastanpa sitten tänne kaappeihin. On hillopurkkia ja kaiken näköistä roitetta. On pellit ja tuosta nyt ei. Siinä on taulu. Lumi kovaa sisällä ja tuonnehan ei haluta tipahtaa eikä me sinne mennä. Sitten näkee, kun se on tuo lattia nyrjähty tuolta reunasta asti. Täälläkin on kaiken näköisiä purnukoita. Purnukoita säästelty. Erämieslehti. Ja siellähän on lattia vähän tipahtanut. Olisiko se salora kääntynyt siinä sitten kyleelleen? Tuosta vuosiluku hävinnyt tuosta televisio-ohjelmalistasta. Palapeliä ja kirjoja ja ei mennä pitemmälle. Ja tuo kaappikin on vähän kenolleen mennyt. Ja täällähän on uistimia alettu tekemään. Valmiita aikioita ja muutama on maalattukin, että keske on jääneet. Mikä se tämä on? En osaa sanoa yhtään. Siellä olisi pilikkijakkaraa ja kaiken näköistä. On vapaa pusseja muutama ja täällä mitään erikoista. Ei näe itse yhtä. Mutta tämmönen autiotalo tällä kertaa. Ei muuta kuin kanavaa tilaukseen ja kommentteja ja tykkäyksiä videolle. Kuvalla lisää. Se on moro.